mä oon itse asiassa, mä en tiedä, onko mulla tullut nyt ikää lisää tätä, mutta mä oon viime aikoina tosi paljon öisin kussu. Siis en tarkoita sänkyä, vaan että on pitänyt herätä. Kesken unien herää siihen, että on pakko käydä vessassa yöllä. Se on niin ärsyttävää, mä en mennä millään saada unta sen jälkeen. Niin mä sitten luin jostain joku artikkeli, jossa sanottiin, että silloin, jos näin käy, niin ei kannata altistua valolle. Paremmin saa unen päästä kiinni, jos yöllä herää käy vessassa, niin ei altistu valolle. Niin mä nykyään sitten en laita enää valoja päälle. Enkä avaa silmiä. Koska kyllähän nyt kotona muistaa. Kyllähän nyt muistaa, että missä on makkariovi, missä on vessanovi, missä on pönttö ja äkkiä siihen ja sitten takaisin nukkuu. Mutta joskus voi käydäkin silleen, että ei kuulukaan sitä, ei kuulu sitä lorinaa. Ja sitten on silleen, että onkohan pöntön kansi jäänyt kiinni? Mutta sitten kun avaa silmät, niin tajuaa, että ei, mutta rouva on samaan aikaan kuseen. Oho, tuota. Sori vaan kulta. Ei kuulu lorinaa, vaan kuuluu, että no niin.